Tervetuloa kahvituokioon. Olemme Kilda Music Managementin kotikonttuurilla. Minä olen Kilda ja tänään minulla on vieraanani monitoiminainen Eija Hinkkala. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos, että saan olla vieraanasi. Sä oot tehnyt pitkän uran musiikin parissa erilaisissa projekteissa, mutta sä oot lähtenyt aikanaan Saksasta hammaslääkärin toimesta. Mikäs sut sai lähtemään siitä ja jättämään tämän hammaslääkärin työn? Hupsista, miten tämä nyt kiteyttäisi, pitkä tarina, mutta siis kyllähän toi musiikki, mulla oli nuorena ja lapsena haave, että musta tulee joko laulaja tai näyttelijä tai opettaja, että se on ollut kytemässä siellä, mutta sitten tuli tällaiset järkevät vuodet, mä itse nimitän, että ne oli järkeviä vuosia, että piti opiskella muka kunnon ammatti ja tosiaan opiskelin Saksassa, valmistuin hammaslääkäriksi ja tein väikkärinkin. Ja sitten siellä 40 tienoilla, onko se sitten 40 kriisi hyvässä mielessä, niin alkoi puskeen tämä nuoruuden haave ja se taustalla ollut juttu, niin kuin, että ei, että se on ollut siellä jotenkin niin vahvana, että se alkoi puskeen läpi, että tätä täytyisi kyllä lähteä nyt kokeilemaan tai tekemään, ei kokeilemaankaan, vaan että se tuli niin voimakkaasti, niin kuin mä puhun siitä, että sydän puhui yhä vahvemmin ja äänekkäämmin ja muuta, että sitten ei auttanut muu kuin ripustaa ne hammaslääkärin takki ja porat naulaan. Ja sitten sä tulit Suomeen ja sä ryhdyit laulajaksi. Joo, mä tulin ihan tosiaan tämä laulaminen kärjessä, ja funtsin silloin, mä rakastin silloin jo niin kuin sellaista laulelmallista, jotenkin laulelmia ja sellaisia, että mulla oli vaikka Suomesta nyt ihanne joku aikana Anki ja tämmöiset, mutta sitten mä olin niin kuin, mietin, että no joo, jos mä haluan itteni tällä elättää, niin sitten lähdetään laulamaan iskelmiä ja niin mä sitten tein, että mä 2-3 vuotta kiersin sitten vähän erilaisten kokoonpanojen kanssa Suomessa laulamassa iskelmiä. Sä oot nykyään ihan ykkösrivin sanoittajia Suomessa, mutta miten sä oot aloittanut sun sanottajan uran aikanaan? Se on aika hassukin tarina, että kun mä oon hirveän utelias tyyppi, niin kun mä silloin tosiaan aloitin tämän laulajan ammatin, niin mä hakeuduin sitten joka paikkaan, missä musa-alan ihmisiä on ja työnsin nenäni joka paikkaan ja Ikaalisessa silloin oli alullaan tai oli semmoinen kokeilu lyhyestä artistikoulutuksesta, johon mä menin opiskelijaksi ja siltä tieltä mut poimittiin sitten vetämään koko koulutusta ja se oli mun semmoinen, mä sanon myös, että se oli samalla niin kuin näköalapaikka ja kantapään kautta korkeakoulu koko musabisnekseen ja musa-alalle. Että se oli hieno homma, että pääsi kehittämään tällaista lapsen saappaista jotakin eteenpäin, mutta sen yhteydessä sitten mä lopetin siis itse sen laulamisen, mulle tuli niin kuin myös se, että tieto lisää tuskaa ja sitten kun näki, että kuinka paljon on ihania hyviä laulajia ja mä en itse ehdi treenata ja olin myös nähnyt sen sit tarpeeksi jotenkin siitä, että kyttäillä siellä takahuoneessa keskiyöllä, että koska pääsee lavalle ja kaikkia tajunnut jo, että se unelma ei sitten kuitenkaan ollut niin kuin mun juttu sekään. Niin tosiaan sitten täällä artistikoulutuksessa, niin siellähän tehtiin tällainen aina vuosikurssille niin kuin kokoelmalevy ja siihen tarvittiin biisejä. Ja sitten siihen aikaan opiskelijat oli aika arkoja menemään kysymään keneltä ammattitekijältä biisejä ja muuta, niin mä aloin sitten rustailla niitä tekstejä ja siellä sitten jotkut tyypit sävelsi ja muuta, että se 10 vuoden aikana niin tein tosi paljon niille levyille tekstejä aina väliin ihan viime hetkellä hädässä, kun ei opiskelijoilla ollut niitä biisejä, että mä nimitän niitä sellaiseksi niin kuin mun Ollin oppivuodet, että 10 vuotta ihan silleen harrastusmielessä ja hauska vielä, että mä en uskalla niitä kyllä tänä päivänä edes kuunnella. Että mä oon aina sanonut, että pitäisi ottaa joskus sellainen pullo viiniä ja istua kuuntelemaan, että ei niitä niin kuin voi varmasti kuunnella suurinta osaa ilman, että punastelee. Mutta se oli silloin ja nämä on ollut tärkeät niin kuin vuodet, että siitä se lähti.
Sä teet nykyään ihan ykkösartisteille sanotuksia, mutta sä oot tehnyt myös levyn itse 2008. Ja tässä on sun lauluja, sitten omia kappaleita ja sä myös laulat tässä levyllä. Ja tässä olisi tämmöinen kappale, mikä kuunnellaan tuossa kahvitauolla kuin Kultainen lintuni. Onko sulla tästä laulusta jotain kerrottavaa? No olisi tosi paljonkin kerrottavaa. Pitäisikö nyt lähteä niinkin kaukaa, että mä olin sitten jo saanut ammattimielestä tuossa kohtaa tai vähän ennen niin kuin tekstejä, niin tosiaan ihan levyyhtiöartistien julkaisuihin. Että oli tavallaan ura niin kuin sillä lailla hyvässä vauhdissa, mutta mä olin ehkä niin hölmö, että mä en ymmärtänyt, että silloin olisi pitänyt tosiaan takoa. Että mun kävi niin, että alkoi tulla vaan sellaisia tekstejä, tuli yksi ensin ja toinenkin sellaisia, että mä niin kuin mietin, että ei kukaan Suomessa laula tällaisia, että kelle näitä voisi tarjota, että ei. Ja juttelin sitten Salon Heikin kanssa, kun me ollaan paljon tehty yhteistyötä, että mitähän mä tämmöisille tekisin, että kun mulla on tällaisia tekstiä. Heikiltä tuli sitten semmoinen lennokas idea, että kun ne oli niin kuin naisten elämästä, tosielämästä ne tekstit, että hei, että tee semmoinen naisprojekti, että naismuusikot, naistuottaja, naissäveltäjät ja kaikkea. Ja mähän tartuin ideaan ja vein sitten niitä tekstejä, niitä niin kuin sitten rupesin tekemäänkin ja vein eri naissäveltäjille ja sain naismuusikot, paitsi Ricardo Padilla on miesperkussionisti, kun ei löydetty sellaista sopivaa naista ja Mertsi Rajala sitten innostui ja lähti niin kuin tuottamaan ja sovittamaan näitä ja muuta, että mulla on huippujoukot siinä. Mutta palataan siihen Kultaiseen lintuun, että se on mun varmaan niin kuin koko tekemiseni omalla lailla rakkain biisi, koska siihen nimenomaan liittyy vahva tarina, että mulla oli sitten jo, niin kuin me oltiin päätetty, että 10 biisiä tulee levylle ja mulla oli 8 kasassa, meillä oli tiukat aikataulut ja 2 tekstiä puuttu ja mulla oli jo toiseen idea, mutta 1 puuttu. Ja sitten yksi sunnuntai-aamu avasin Aamulehden tämän sunnuntai-liitteen ja siellä oli semmoinen kaunis tarina äidistä ja niin kuin vaikeasti vammaisesta pojasta, joka oli jo aikuinen. Se oli niin kaunis ja koskettava se tarina, että mä itkin sitten ihan puroina, kun mä sitä luin. Sitten mä lähdin lenkille ja siellä lenkillä mä tajusin, että tossa on se teksti, että tosta mä teen tekstiä. Se on pitkälti faktaa, totta kai siihen pikkusen fiktiota ja että saa muotoutumaan sen tekstin sitten silleen hyvin, niin jonkun verran fiktiota, mutta suurin osa niin kuin faktaa. Että se pohjautui tosi tarinaan ja myöhemmin mä sitten äidille lähetin tämän laulun ja myöhemmin me tutustuttiin ja me vähän konsertoitiinkin siellä, että hän oli niin onnellinen siitä laulusta, että kun sen koko tarinan itse niin kuin sai elää mukana ja sitten sen äidin onnen ja miten tärkeä siitä laulusta hänelle tuli ja muuta, niin kyllä se on itsellekin sitten tullut niin kuin varmaan sillä lailla tärkeimmäksi lauluksi, että vaikka on hyviä lauluja, joista tykkää itse ja muuta, mutta tämä on semmoinen esimerkki siitä, että aina sitten kuitenkaan se, että soisi radiossa tai raha ei ole se ykkösjuttu, että tämä on rakas biisi. Ihana tarina. Nyt laitetaan soimaan tämä Kultainen lintuni. Otetaan me hiukan kahvia ja biisi soimaan. Äiti ja poika yö ympärillään, poika valvoa haluaa. Äiti on väsynyt poikansa hiuksia, sormet hellien vaeltaa, kun he katsovat toisiaan. Valo tulvii pimeää, valo kummankin elämään. Vain sanan äiti poika äänteiksi saa, äiti kuitenkin vaistoaa. Pienestä oivaltaa poikansa puheeton, mitä milloinkin haluaa. Usein yölläkin tanssitaan tähtiin kuulumaan.
hopeaan, yötä poikaan niin rakastaa. Kultainen lintuni enkeli mun, äiti tanssittaa poikansa 10 000 yön valvotun. Poika nauraa ja kuu katselee, eikä vuodetkaan hänestä aikuista tee. Tottunut äiti on tuijottavii, puistoon poikaa kun kuljettaa. Ainoan kerran vaan hattupää herran pyysi helvettiin painumaan. Hieno herra kun sanoi niin, ennen tuollaiset piilotettiin. Tuollaiset piilotettiin. Kultainen lintuni enkeli mun, äiti tanssittaa poikaansa 10 000 yön valvotun. Poika nauraa ja kuu katselee, eikä vuodetkaan hänestä aikuista tee. Vuosia kuukausineen, ei hän antais pois yhtäkään. Poikansa sydän on hauras jo voimaton, äiti kädet pian tyhjillään. Äiti pyyhkii kyyneleen, helmaan vierineen, mitä tyhjillä käsillä teen. Kultainen lintuni enkeli mun, äiti tanssittaa poikansa 10 000 yön valvotun. Poika nauraa ja kuu katselee, eikä vuodetkaan hänestä aikuista tee. Kultainen lintuni enkeli mun, äiti tanssittaa poikansa 10 000 yön valvotun. Poika nauraa ja kuu katselee, eikä vuodetkaan hänestä aikuista tee. Siinä kuultiin albumilta Mustavalkeaa kappale Kultainen lintuni ja esittäjänä Eija Hinkkala. Tämä levy löytyy myös vissiin ihan tuolta suoratoistopalveluista myös. Kyllä se löytyy. Siellä se on piiloissa, mutta kun googlettaa mun nimellä ja toi Mustavalkea tai ton Kultainen lintu -biisin nimeltä, niin löytyy kaikki ne 10 tarinaa. Et sinne ne on vähän jäänyt unholaan, kun ei ole tosiaan kyse mistään radiosoittobiiseistä. Tässä on tosi hienoja tarinoita kyllä tässä levyllä kaikki kappaleet. Toivottavasti, koska ne on myös niin kuin jonkun elämästä, että siellä ei ole mitään oikeastaan ihan itse keksittyä. Aina joku löytyy varmasti, mihin voi samastua tai on lähipiirissä tai jotain, mutta tietysti niin kuin vähän vaikeammin tai täytyy vähän sulatella, että ei ole ihan semmoista kepeää meininkiä. Sä oot tehnyt monenmoista. Sulla on tullut myös kirja, eli sä oot myös kirjailija. Sinä olet enemmän. Miten sä sait idean alkaa kirjoittaa kirjaa?
Joo, toi kirjailija kuulostaa vielä niin, jotenkin ei oikein osaa mieltää, mutta kai sitä on, kun on yhden kirjoittanut. Toki toinen on aluilla ja sille alustavasti vihreää valoakin näytetty, että ehkä sitten kun joskus osaa sanoa kirjailija. Mä oon siis valmentanut, mä jäin sinne Ikaalisiin ja sitten ollut siellä täällä tuolla ja vähitellen niin kuin opiskeluohessa tiimivalmentajaksi ja aikuiskouluttajaksi ja kaikenlaista. Että mä oon niin kuin kantapään kautta oppinut, mutta myös sitten siinä ohessa niin kuin hakenut tosiaan tukea muista opinnoista, niin mulle jossain vaiheessa, varmaan jo siitäkin 10 vuotta, alkoi tulla sellainen olo, että mä haluaisin niin kuin, tai itse asiassa palataan sellaiseen, että mä luin jostakin sellaisen tilaston, että vain alle 10% ihmisistä tekee työkseen sitä, mitä he oikeasti haluaisi tehdä. Ja se oli mulle niin kuin sellainen silloin tosi herättävä ja surullinen asia, kun olin itse just tehnyt sen ammatinvaihdoksen ja parikin ammatinvaihdosta niin kuin sille, että sydämen puheen mukaisesti, niin mä ajattelin, että tämä ei voi olla totta. Ja sitten jäi kytemään semmoinen, että mitä mä voin asian hyväksi tehdä, että voinko mä jotain, mitä tälle asialle voisi tehdä. Ja se kyti niin kuin monia vuosia, kunnes onko siitä nyt sitten 4-5 vuotta, kun mä aloin kehittää niin kuin kun mä oon musa-alalla kouluttajana ja koulutustuottajana ollut ja musiikin tekijöiden etujärjestössä toiminnanjohtajana, kaikkea tällaista, että koko ajan siellä musabisneksessä tai siellä, niin mä aloin niin kuin miettiä tai kehittää sellaista konseptia, löydä sun juttusi, kun mä haluan rohkaista kaikkia ihmisiä, muitakin kuin musan kanssa tekemisissä olevia, niin kuin elämään oman näköistä elämää, tekemään sellaisia asioita, mitkä todella on itselle niin kuin merkityksellisiä ja tärkeitä ja kuuntelemaan sitä sydämen puhetta, niin tämän mission ympärille mä kehitin verkkovalmennusta ja porukkavalmennusta ja yksilövalmennusta ja olen kirjoittanut tälle hyvinvointisivustolle Hidasta elämää, joka on tällä hetkellä Suomen suurin hyvinvointisivusto, niin blogeja monta vuotta ja sieltä lähti sitten vähitellen tämä kirjajuttu, että pitää kirjoittaa vielä kirjakin. Tai olihan se ollut takaraivolla kauan sekin, mutta muhinut silleen, että se kuuluu siihen konseptiin ja siihen mun mission ympärille rakennettuun, niin kuin, että mä haluan rohkaista ihmisiä. Meillä on vaan yksi elämä ja mä ajattelen, että se pitäisi käyttää sillä tavalla hyvin, että se tuntuu itsestä mahdollisimman hyvältä. Eli tähän kirjaan sä oot niin kuin periaatteessa kiteyttänyt tämän sun koulutusjutun. Kyllä, koko sen mission, sen rohkaisun. Mä haluan rohkaista sydämiä. Ihanaa. Mistä tätä kirjaa nyt saa sitten tilata, jos joku haluaa? Kyllä se löytyy siis ihan kaikista, luulisin vielä kaikista kirjakaupoista. Hidasta elämää puoti, heillä on oma puoti, niin sieltä löytyy. Tuossa alussa puhuttiin, että sä oot tehnyt sanotuksia Suomen eturivin ykkösartisteille, niin kelle kaikille sä oot tehnyt ja teet edelleen? Joo, no Suvi Teräsniskalle on aika monta ajan saatossa mennyt ja toivon kovasti, että menee edelleen, että just tehtiin yhden porukan kanssa mun mielestä, omasta mielestä ihana biisi Tarjolle, mutta se on sitten, näistä ei koskaan tiedä, että Tarjolle tehdään, mutta sitten ne on lottovoittoja, kun ne menee. Yöyhtyeelle tein tosi paljon aikanaan ja Katri Helinalle olen tehnyt, Pate Mustajärvelle, Yölinnulle olen muutaman tehnyt. Nythän sulla on Arja Korisevan kanssa. Joo, no se on uusi projekti sillä tavalla. Nythän tänä päivänä tehdään hyvin paljon niin kuin tällaisissa biisisessioissa, että on säveltäjät ja konevelhoja ja sanottaja yhdessä. Tehdään sillä lailla niin kuin biisejä vähän tyhjästä nyhjää ja sitten se on upeeta, kun saa artistin vielä siihen mukaan. Ja me ollaan nyt tehty, mulla on semmoinen tosi niin kuin Dream Team, unelmatiimi, Antti Kleimola ja Samuli Turunen kolmistaan ollaan tehty Elonkerjulle. Menikin muuten Elonkerjun viimeisin sinkku on, että siinä oli sitten Elonkerjun solisti
Osku Ketola mukana tekemässä ja sitten nyt on Arjan kanssa tosiaan tehty 4. Se on tosi hedelmällistä, kun saa heti artistin mukaan, niin hän voi heti sanoa, että tämä ei sovi mun suuhun tai tämän mä laulan tai muuta. Ja sitten häneltä tulee aiheita ja ideoita ja muuta. Että Arjahan on aivan ihanteellinen työskentelykumppani, kun hän on niin pulppua, vähän puhuu paljon, niin kuin mä itsekin, niin sieltä vaan napsii niin kuin aina sitten tavallaan, että mä sitten otan parhaita paloja ja laitan vähän omiani ja omalla laillani ja kasaan sen niin kuin muotoon, mutta että Arjalta tulee niin valtavasti ihania ideoita, että se on ollut tosi ihanaa yhteistyötä. Otetaan tuohon loppuun sitten tämmöinen kappale kuin Valon leikki, ja tämä on Tiina Pitkäselle tehty laulu. Sä oot tehnyt sanat tähän, ja tämä on ilmestynyt siis 2007. Kukas tässä on ollut säveltäjänä, ja kerro muutakin tästä kappaleesta, jos tulee mieleen. Joo, Tiina tosiaan sainattiin silloiseen HMC-levyyhtiön, jota ei levyyhtiönä enää ole. Se fuusioutui sitten tavallaan Warnerin kylkeen. Tiina sainattiin sinne ja mulla oli sitten, kun Tiina oli meidän artistikoulutuksessa Ikaalisissa ja mulla assarina, mä poimin hänet sitten siinä, kun rupesi olemaan töitä niin paljon, niin assistentiksi, niin sain tehdä Tiinan ensimmäiselle albumille peräti 6 tekstiä taisi olla ja sieltä sitten nousi mun ensimmäiset, että se on mulle merkityksellinen albumi, niin kuin Tiinallekin, että sieltä nousi radiosoittoja ja listoja ykköseksi biisejä. Mutta sitten oli tämmöinen Valon leikki, mikä ei ole soinut missään radiossa ja muuta, niin mä itse tykkään siitä vaan niin paljon, että valitsin sen nyt tähän. Se on silleen mun mielestä kaunis laulu ja sen sävelsi Liisa Tuhkanen. Tämä oli siihen aikaan, muistetaan 2007-2006, mä varmaan on sen tehnyt, niin muistan myös sen, että Salon Heikki silloin sanoi, että tämä on aika rohkea, että tämä on tällainen vähän eroottinen. Tänä päivänä se ei olisi enää yhtään rohkea, että hyvin kessy, mutta silloin se oli kuulemma aika rohkea. Eiköhän laiteta soimaan Valon leikki, niin saamme kuulla sitten tämän vähän niin kuin unholaan jääneen hienon kappaleen. Kiitos Eija Hinkkala, kun tulit haastatteluun. Kiitos. Käsi, jonka lähetän yön läpi sua koskemaan, ei vielä tahdo herätellä sormiaan. Suu, jonka pyydän kauniit sanat hiljaa kuiskaamaan, ei vielä tahdo liikutella huuliaan. Ei kiire minnekään, tähän hetkeen vielä jään. Miten rajusti näin voikaan oma sydän jyskyttää. Valon leikki iholla, en vielä saa sua koskea. Tahdon katsoa ja kuvitella, kuinka kaunista on valon leikki sinussa jokaisena aamuna. Pysy luonani niin kauan kuin vain voi. Tahdon hyväillä ja tuntea sua hiljaa, etkä saa vielä silmäluomiasi rauhoittaa. Kun kihelmöintiä en enää kestä kauempaa, tahdon ihollasi kauas vaeltaa. Ei kiire minnekään, tähän hetkeen vielä jään. Tahdon hitaasti ja hellästi sua leikkiin herättää. Valon leikki iholla, en vielä saa sua koskea. Tahdon katsoa ja kuvitella, kuinka kaunista on valon leikki sinussa jokaisena aamuna. Pysy luonani niin kauan kuin vain voi.
jokaisena aamuna. Pysy luonani niin kauan kuin vain voin. Valo leikki iholla, en vielä saa sua koskea. Tahdon katsoa ja kuvitella